No niin, se olisi viimeisen skuuttikoulun paikka. Kyllä, eli kyllä. Tänään me ollaan täällä tutulla ja turvallisella Järvenpään skeittiparkilla. Kyllä. Mikä teillä on meininki? Hyvä! Let's go! Siellä on hyvin tullut porukkaa tänään paikalle. Ja taas ollaan aloittelemassa skuuttikoulua perinteisellä bumppauskilpailulla. Kyllä, kyllä. Kaikki tietää mikä on homman nimi. Harjoituskisa on jo ollut, tai harjoituskierros. Ja nyt otetaan se itse totinen tosi kierros, tosi kuin kyllä. Vesi. Eli elämää ja kuolemaa. Ei muuta kuin pistetään show käyntiin ja katsotaan mitä se tulee. Kyllä, kyllä. Oletteko te valmiit? Jaa! No niin, hyvä. Asiallista, hyvä. Asiallista. Paikoillanne valmiit. Ja hep! Kova rähinä, kyllä. Se on aina tossa alussa just tippuu ihan sikan. Ja sitten niinku sen alku, sellaisen rähinen jälkeen, tossa on aina sellainen ehkä kuin 10-15 hengen porukka, jotka selviytyy niinku melkein loppuun kyllä, asti. Kyllä, ja sitten niillä vetää semmosen oman yhteisen suuntaan. Joo, niinku tässä just, jep. Jep. Voi saa enää ohittaa, nyt tuntuu vähän fiilistää alueen. Veeti on alueen rajana siinä. Ole! Siellä! Kova! Nice! Äijä, pistähän! Mikä sun nimi on? Kova! Onnittelut Tomasille ensimmäisen kilpailun voittajan. Joo, Tomas taas voittaa tuo harjoituskierroksenkin. Kova. Kyllä. Oho. Eikä se olisi sit palkintojen jakoa. Eiköhän. Katsotaan mitä sieltä tällä kertaa löytyy. Okei. Nyt et siellä palkinto kassia kaivellaan ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo, täällä on paljon tavaraa. Mä otan eka palkinto tsempparit. Joo, haluatko ottaa sieltä joku palkinnon, niin mä joo. Otan sieltä sitten. Tsempparille voisi tällä kertaa heittää tästä heti alkuun FS-laakeri. Ui juma. Siitä niin oiva ottaa. Maailman parhaat laakerit kuulema. Kyllä. What the heck? Kuulema, tällaista mä oon kuullut. Jep, huhujen mukaan. Joo. Siis kaikkihan täällä tsemppasi ihan sika hyvin, että kuka tahansa olisi kyllä ansainnut tämän palkinnon. Mut ylitse muiden, niin tänään tsemppas. Kyllä toi kaveri tuolla. Onneksi olkoon. Minä. Joo, sinä. Annetaan aplodit tsemppaukset. Hyvää duunia. No niin, ja sit mä voisin tästä ottaa voittajan. Eli kaikki varmaan tietää, mikä on luvassa palkinnaksi voittajalla. Ette sitä kattonut meidän videoita? Rengas, no niin. Veitillä on samat renkaat itse asiassa käytössä tällä hetkellä. Nanomous. Eli tästä näin Nanomous. Lähtee Anonymouksen läpinäkyvä rengas, missä voittaja. Tulee jonain päivänä takas marketteihin. Eli siitä niin, annetaan aplodit voittajalle. Ole! Siitä lähtee Anonymouksen rengas. Ok, jatketaan vlogin jossain kohtaa. Okei, mitä täällä nyt tapahtuu? Nyt meillä olisi brief-haaste käynnissä, eli kaikkien osallistujien skuuteilla olisi tarkoitus tehdä yksi brief flatilta. Ei ole mennyt vieläkään yksikään pieleen. Paitsi katsotaan, kun nyt tässä on tämmönen potkulauta. Tässä on varmaan 200 milliset renkaat. Ja joo, aika kapea tanko. Kultattu dekki ja kapea tanko. Niin nyt on. Nyt on aikamoinen haaste. Tämä pyörii 360, kyllä mä luulisin, että täällä voi tehdä, mutta joo. Mä vähän pelottaa, että tämän painolimitin puolesta. Kyllä se näissä on se joku 50 kiloa. Joo. Se limitti, niin saa nähdä miten käy. Kuumottaa. Toivottavasti ei mene rikki. Ei se mene. Kyllä se kestää. Ole! Mitä ihmettä? Sale! Ostakaa paitoi! Kyllä. Chillisti. Tos muuten kun kaveri sanoi, että ostakaa paitoi, niin tää on tosiaan vika skuuttileiri. Et täällä on tosiaan mahdollista ostaa, mutta tää video tulee vasta siinä vaiheessa, kun tää leiri on jo ohi. Mutta SM-kisoilla, eli tosiaan skuuttauksen SM-kisat on 16 ja 17 päivä 7. Eli niinku ensi viikonloppuna. Mä en tiedä, onko se sitten, no se on niinku seuraava viikonloppu varmaan siitä, kun tää video tulee. Niin sieltä on tosiaan mahdollista vielä saada näitä paitoja. Niitä on vielä ihan muutama jäljellä. Eli ostakaa paitoja. Tilatkaa kanava! Joo, kiklesi. Nice. Sieltä tuli viiple hiilipiste tohon. Kova.
Joo! Triple vippiä. Olee! Kikle siis painist, kova. Oi! Joo! No niin, se olisi skuuttikoulun toka päivä. Kyllä. Mikäs sulla siinä on? Tässä on tällainen, mulle tosi sopiva kokoinen skuutti. Niin kuin näette. Joo, meillä itse asiassa oli joskus Game of Scoot tolla. Tää on aika pieni. Oiva sanoi, että se vois kokeilla playeria. Joo. Eiks playeri ole sellainen temppu, minkä tahallisesti nähdä tällä? Toi kyllä on ehdottomasti pieni skuutti, mitä sä oot varmasti ikin tehnyt. Varmaan on, joo. Mähän oon tehnyt leirin miniskuutin, mutta se oli vähän isompi se mini. Niin oli, tää. Joo. Mut ennen kuin mä lähden tekemään sitä niin kuin kunnolla, niin mikäköhän olisi paras kaari? Oisko tää? Varmaan tää. Mut sit mitä mä saan tähän vaan? No okei. Okay. Kyllä sä saat ihan hyvin. Mä otan tuolta vauhtia, mä otan pari testikierrosta. Okei. Voit saada tähän tuntumaan. Joo. Ei musta ole ihan suoraan. Ottakaa paitoi. Ottakaa paitoi. Okei, Oiva testailee vähän nyt alkuun. Pitääks lähteä suoraan sendään? Joo, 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 joo. Okay. Haluatteks nähdä, että... Meniks polvi? Äijä sendas. Melkein meni eka. Mutta tää ikuinen vamma, että ranne ja tää lonkka on kipeä, mut jääkö se haittaa, pysyä päälle. Okei. Lähellä. Kyllä se menee. Siitä! Yes. Uhu. Kyllä. Kyllä. OK, meni fleeri. Se oli yllättävän haastava. Tosi vaikea tällä ländää temppuja, mutta mä ajattelin, että kun fleeri on tehty, niin voisi koittaa vähän muitakin temppuja. Koitetaan vähän enemmän striittihenkistä meininkiä seuraavaksi, eli toi flättireili. Meitsi on tehnyt tuolla flättireili. Oikeesti? Joo, joo. Mä koitan vetää tuolla flättireili kokonaan. Jos menee, niin mä vedän tuon hänkä. Okei, okay, saas tuon kolme. Eka flättireili. Oi, oli. Kyllä se meni kokonaan. Oisko hänkkä sit vielä vai? Lähetään vetää suoraan hänkkä. Okei, let's go. Tässä olisi nyt tää hänkkä, mitä Oiva lähtee seuraavaksi kokeilemaan. Tuolla miniskuutilla. Saa nähdä, miten kaverin käy. Vähän paha, toi on vähän korkeampi. Ja sit tää reili on myöskin pyöreä. Mm. Ja tossa äskenkin tuli... Tässä on niin vähän tilaa, jalkatilaa. Niin. Mun tuli hullut heel dragit, niin katsotaan. Katsotaan, miten käy. Pistetään. Koitetaan saada eka päälle kuitenkin. Se on se päämäärä. Kova. Ai backeri, tosta painista lähdetään hakemaan tuolla. Se voisi tehdä suoraan flyattiinkin, mutta on kumminkin flyattiin BMX-skuuteille ja varmaan on tosi monella muullakin tehty ajan saatossa backereita, niin tehdään suoraan swinista. All right. Let's get it. Eka päälle. Joo. Kaikki tehdään suoraan logi! Oi. Toi näytti ihan sika pahalta toi pannu. Ei toi sulle niin pahalta. Tää tuli yksi kaveri heti neuvoi, et se tietää jotain yhden syyn, miksei mennyt ekalle. Sehän johtuu tietysti siitä, että mulla ei ole skuuttausvlogi paitaa. Niinpä, Oiva, jos skuuttausvlogi paitaa, et enää damn. Ei mennyt ekalle. Damn. Ehkä se menee silti tokalle. Ehkä se 10% vaje, mikä mun nyt jää, niin ehkä toka yritys niinku kattaa sen. Joo. Me lähdetään yrittää uudestaan. Joo. Ei. Okei. Riittäköön se playeri? Täällä on niinku... Se nykäseminen on tosi paha, kun mä en saa jalkoja edes mitenkään järkevää asentoa, mut Joo. Tämä on. Miniskuutti Sessarille nyt siinä. Jatketaan vlogin jossain kohtaa. Kyllä.
No niin. Nyt on. Se oli skuuttikoulun viimeinen päivä. Viimeinen? Koko skuuttikiertue viimeinen päivä itse asiassa. Kyllä, ja meillä on vielä luvassa tällainen Indopro-arvonta. Ja sitten lisätäkseni vähän tällaista niinku hauskuutta tähän arvontaan, niin tehdään silleen, että kun me arvotaan tämä numero sillä random number generatorilla, niin sit arvonnasta, siinä numeroarvonnasta, niin se seuraava numero saa nämä tällaiset hienot Frozenin aurinkolasit. Kyllä. Erittäin stiisit. Kyllä. Skuuttasvlogi T-paidat parantaa skuuttitaitoja 10%, ja nämä parantaa 10 000%. Kyllä, kyllä. Yes. No mutta eiköhän pistetä sitten arvonta käyntiin ja ruvetaan kirjoittamaan näitä numeroita. Joo. Eli tällä kertaa laitetaan osallistujen rannekkeisiin. Joo. Ok, eli täällä on, tässä on tää meidän generaattori. Mulla on nyt numero. Kyllä. Mikä se on? Siellä on numero. Tää numero on... Neljätoista. Kyllä. Kyllä. Jonne voitti. Jonne! Jonne on. Oho, siellä oli. Ole! Ole! Annetaan aplodit voittajalle. Kova. Hei, ne lasit! Ne lasit! 15! Kuka on 15? Ei vaan 15 on nää lasit. Kuka on 15? Oi, sä saat lasit! Noniin! Let's go! Pistä ne pää! Pistä ne pää! Pistä ne pää! Oi, vähäks päheet lasit! Hienot lasit! Nice! Kyllä! Joo, tosiaan siinä oli... Siinä oli meidän skuuttikoulukiertue, Suomen ensimmäinen skuuttikoulukiertue. Kyllä, kyllä. Koskaan. Oli kyllä siis... aika huikea kuukausi ollut kyllä. Ei oo muut sanoo kuin kanava. Kaikki samaan aikaan. 3, 2, 1. Joo. On kyllä ollut melkoinen. Ja joo. Seuraavaksi varmaan sit nähdään tuolla SM-kisoissa. Kyllä. Savelassa ja Myyrmäessä. Jep, jep. Ja sieltä tulee varmaan sit ihan omaa V-logia. Ja kyllä. Tulkaa ihmeessä mestoille. Tulkaa ihmeessä morottaa ja tälleen. Joo, jep, jep. Mut joo, iso kiitos vielä kaikille, ketkä oli meidän mukana alusta lähtien. Tää oli ihan huikeeta. Ja tehdään tästä vielä ensi vuonna iso... Shout out teille oikeesti. Antakaa itselle ne uploadit tästä. Kyllä. Let's go. Let's go, kyllä. Kiitos teille ja... Kyllä. Kiitos teille ja nähdään ja seuraavassa videossa. Kyllä. Se on sitten joku muu kuin kiertuevlogi, mutta kyllä. Kyllä. Se on moro. Siis moro.